Joo, tästä tuli joku virhe. Laskuvirhe vissi. Ei tota, meidän piti kokeilla jotain moottorissa, jotain ohjelmaa, että piti ajaa vielä kierros. Miltä se nyt tuntuu näin, tämän pienen parin kilometrin sen jälkeen tämä auto? Hyvältä tuntuu, oikein hyvältä. Ja tietysti illalla killerilla otetaan vielä silleen sutkotiisisti, mutta huomenna vedetään täys rähinä päälle. Joo, illalla katsotaan killerille nyt varovasti vaan, ettei mitään tapahdu ja lyö mihinkään kiinni ja huomenna täysillä.